Guess the block in Minecraft. With J-Pal here. Okay, you can go first. Is there green in your block? Yeah, there is a bit of green in my block. Is there any orange in your block? No. Is copper orange? Well, there is a bit of orange in it. Is there white in your block? No, there's no white in my block. Does your block spawn in the overworld? I don't know. Does it spawn at all? It's craftable. Okay. Tää kyllä varmaan nyt niinku feilas, koska mä taisin kysyä sulta, että onko siinä vihreätä, ja sä taisit sanoa, että siinä ei oo. Mutta mä laitoin kaikki pois, jossa ei oo vihreätä, ja jätin kaikki, jossa on vihreätä. Siinä on ihan vähän vihreätä. Aha. Periaatteessa. Ja siinä ei ollut valkoista vai? Ei. Okei. Joo. Mitä tunar? Okei. Äijävuorovis. Juot. Juu. Is your block waxed exposed good copper? No. No suit sopper. Is your block made of wood? No. No. Is your block end portal frame? No. Is your block emerald block? Yes. Yes. Then I'm a winner. Yes. You didn't know there is green in this block. No ei sitä näe tosta ylhäältä.